Aura on paras paikka asua, koska täällä on hyvä tekemisen meininki. Tässä on luonto lähellä, mutta kuitenkin tosi hyvät palvelut ja ihmiset on kuitenkin sitten tosi mukavia ja ystävällisiä aina. No, Aurassa elinkustannukset on edulliset, tonttien hinnat on edulliset, mutta silti löytyy ihan kaupunkitason palvelut. Ja lyhyt matka Turkuun kulkee. Raisi on 20 minuuttia. Turun torille puoli tuntia. Niin. Täällä on kaikki tarvittava. Ei tarvi muuta. Luonto lähellä. Aurassa on hyvä asua, koska täällä on elävä virta. Täällä on valtavasti tapahtumia niin kuin, ja toimintaa ja ihmisillä on sellainen tunne, että he haluavat osallistua, kun on jotakin, mikä on Auran. Ja sitten meillä on tietysti Aurajoki, jonka virkistyskäyttöön on tosi paljon panostettu ja joka on meidän valtava hieno luonnonresurssi. Täällä on ollut tosi hyvä viettää lapsuus ja nuoruus ja aina ollut paljon kaikkea tekemistä kesälomaisia talvellakin. Ja kaikkea kivaa järjestetään, kaikkea markkinoja ja jouluavajaisia.